Täällä 261-set laulaa nuoren metä kunnostusta. Hakataan vähän ainespuuta. Kyllä tänään on hemmoteltu, kun metäomistaja toi kahvit ja munkkipossua ja muuta, niin tämmöstä herkkuu harvoin saa metsää ihan kannolle tuotuna. Aamu oli aika täydellinen hakata. Oli pakkasta. Nyt rupeaa taas kyllä reilu 10 astetta varmaan lämmintä, niin täällä jo ensimmäinen hirvikärpänenkin oli äsken. Aamulla eilen jäi ollut yhtäkään. Onpas jotenkin jännä olla työmaalla, kun kuuluu saha-ääni tuosta vajaa 30 metrin päästä. Siellä menee puutanuri. Joo. Tämmöstä täällä naapuripitäjässä hakkaillaan Etelä-Savossa. Etelä-Savo tuli lähettyä nyt. Tää viikko menee täällä aika mukavasti. Eipä tässä nyt oikein muuta tuota lisättävää tälle päivään. Ihan mukava hakata tämmöstä pienempääkin puuta. Tuo kasaaminen käy paljon joutusammin ja ei oo tota niin tarkasti tarvii aina sitä kaatoluvea ja kaatosahasta tehdä, että purua vaan välistä ja työntää puuta. Aika helppo ja hauska. Joo, hyvää huomenta vaan. Tässä perjantai-aamu jo. Tuonne pitäisi mennä tuollainen pien kulma vielä mennä tekemään ja sitten siitä tuonne jatkaa sitten tuonne kallio alle. Katsoa mitä sieltä löytyy. Lehtipuutahan sillä näyttäisi olevan. Tältä tämä nyt rupeaa sitten näyttämään. Ihan hyvä. Ihan hyvältä näyttää lähtötilanteeseen näin. Ja sanotaan hyvää huomenta Stiilillekin. Se ei nyt ollut ulkomajoituksessa tämän viikko. Ei oikein näitä sahaa jaksa rassata tuon ees taas satoja metrejä autolle ja metsää ja menee turhaa energiaa siinä, kun sitä vee ees taas. Hyvin se on näköjään viihtynyt. Tässä nyt on vähän tämmönen kallionen kohta, niin ei nyt ainakin tulee huomattu, että koivu ei oikein ole parhaimmillaan tämmöisessä mahdollisimman paljon sitä nyt koittanut se raastaa nurin, että aukkopaikko hyvää jättänyt sitä. Mutta kyllä tänne silti tätä koivuakin jää, että ei tämä nyt ihan ole puhas kuusikko, että tää on tämmönen mäntykoivu kuusi sekametsä. Nehän pitäisi ilmeisesti elää terveempänä ja jonkin verran nyt tätä vihlajaakin on koittanut tänne jättää monimuotoisuuden nimissä. Ja tänä vuonnahan on pihlajissa tosi paljon marjaa. Sitä sanotaan, että kahta ei kanna. Lunta ja marjoja. Ja toiset sitten sanoo, että kun on paljon marjoja, niin tulee paljon lunta. Niin saas nähdä minkälainen talvi tässä tulee. Että tuleeko oikein mahdottomasti lunta vai ei sitten. Vai tuleeko semmonen vähälumminen onneton talvi. Innolla jäähän sitä seuraamaan.
Joo, eipä siinä. Kai se on ruvettava napsuttelee, niin pääsee joskus viikonlopunkin viettua tässä. No niin, tässä nyt on. Tuli tänne kallion alapuolelle. Tässä nyt on sitä hyvinkin vaihtelevaa. No tuota, tän näköiseksi se nyt sitten jää tuota, että nehän on pienenlaista kapulaa, mutta ehkä tää nyt ihan paras mahdollinen tota jää, ja tuolla tuleekin tosi harvaa, kun se menee kalliolle tuo. Mutta tuota, ei tää nyt ihan toivoton tapaus ole, ja tässä kyllä täytyy hattua sille nostaa, joka täällä on taimikohoidon tehnyt. Tää on terävä katkaisu tässä näissä vanhoissa kannoissa. Eli tää on vesurilla tai mulla vastaavalla tehty taimikohoito. Tää on reipas puolitoista hehtaaria tuota, mitä tässä on tää ala, niin joku on vanha isäntä täällä käynyt tekemässä käsityönä taimikohon jo. Mutta tota, aika hurjaa touhua. Sitä mä tässä ihmettelin, että en oo tämmöstä vielä omalla uralla nähnykään, että vesurilla on tehty raivaustyöt näinkin isolle. Vaan se nyt tietysti ennen raivaussahojen aikaa, niin ennen kuin ne on yleistynyt, niin silloinhan se nyt ei ole mikään harvinaisuus, mutta tälleen niin kun puhutaan 2000-luvun asioista, niin enpä ole nähnyt. Joo, ei se auta kun tuota napsutella eteenpäin ja koittaa saada täältä nää kampiakselit tuota. Siinä on ihan, no, se meni ihan mutkia täällä. Kyllä. Sitten tähän se vähän. Joo, kampiakseli koivua pois, ja nyt ei koittaa saa vähän semmoista parempaa tähän jäämään. Perjantai olo kyllä, että näin niin vauhdikkaasti sahaa käy. No helppohan tää toisaalta on tehdä, kun ei tässä silleen karsimista ole. Tuntuu, että yhdelläkin tankillisella niin kyllä saa tuota asioita aikaan. Jatketaan harjoittaa. Joo. Katsotaan nyt, mitä saatiin tässä aikaa. Täytyy kyllä sanoa, että aika rujon näköiseksi jäi tämä kallio alaosa. Jos tuota vertaa, mitä tuolla ylempänä oli, kun siellä, sinnehän jäi siisti kasvava kuusentaimikko, mutta joo, ei tässä nyt oikein edes ilkeisessä oikein näyttää tätä, mutta tuota, on se nyt näytettävä, minkälaista tää joskus on osaa olla, että tässä nyt just pohdiskelin, että tää on tuota raivaussahalla joku käynyt läpi, en tiedä kukaan, mutta tuota, se oli raivuun mies unohtanut tonne kulmaa, peräkulmaa käydä siellä kokonaan tuota, liikko bensa loppunut vai motivaatio, mutta siellä joutuu vähän sitten ite ennakkoraivaamaan tuolla ketjusahalla. Mutta tuota, sellainen huomioarvoinen seikka, että näitä luonnostaa tulleita nuoren metän kunnostuksia, niin tuota, tää pitäisi vähän eri lailla toteuttaa tää raivu kautta hakkuu. Että tää pitäisi
raivata vähän eri tavalla. Nyt tänne jää nimittäin pystyy nämä kaikki tämmöiset luonnostaan tulleet koivut. Kun ei tässä yksinkertaisesti ole parempaa tarjolla jota jättää, niin tässä on tämmöinen kampiakseli koivu. Jää pystyy, mistä nyt ei mitään paneeria tule koskaan saamaan. Mutta pakko siihen jotain on jättää pystyy. Niin se pitäisi, kun se tämmöisessä se kaikki poistuva tavara on käytännössä se, että ylhäältä pää hakataan se iso ja huono aines pois. Että saisi saisi se alla olevan metänraivata vähän tarkemmin. Koska se aina menee sillä, että se isompi ja huono puutavara, niin se on vaan sitten riasana, kun sitä joutuu tänne jättämään pysty. Siinä toinen samanlainen. Voisin veikata, että se on vielä keskeltä laho. Ja siinä on mutkaa. Ja oksaa tulee sitten tuolla laattuvaa päin mennessä. Mutta ei tästä nyt oikein nyt muuta oikein pysty sanomaan, että vähän eri lailla kuin tämä olisi toteuttanut tämän homman, niin tähän olisi voinut saada jonkinnäköistä astetta laadukkaamman puuston jäämään. No tässä nyt oli tämä nurkkaus, missä minä joudun itse ennakkoraivaamaan, niin käytännössä tähän nyt jäi sitten parempi puu kasvamaan verrattuna tuonne taakse. Kun katsoo taakse, niin tässä ei tekisi mieli katsoa taakse, mutta on se nyt katsottavaa. Nyt käytännössä tähän nyt jäi sitten se paras puusto kasvamaan, ja tämäkään nyt ei kovin hääviä ole. Kyllä tässä rupeaa viikonlopun viettoa kaipaamaan, että tämä perjantai on nyt, että lähettävä äkkiä tätä pois. No niin, tässä on nyt tämä kallion päällinen raja menee tuolla vähän matkan päässä. Tässä katsoo, että että tuonne nyt ei kannata lähteä edes yrittämään, että se saavutettu hyöty tuommoissa kyllä jää aika pieneksi. Käytännössä se menee siihen, että ajoura avaa ja se on sitten siinä. Ei maksa vaivaa tuonne lähteä. Mutta tässä nyt kun tämä kallion päällinen oli, niin kyllä mä tämän kävin läpi itse. Josko tästä nyt ei vaan kyllä puuta kyllä paljon tullut. Tuossa tuommoista 10 litrasta keppi jo 5 kappaletta, niin se on 50 litraa siinä. Joo, ei tää nyt tämmöiseltä kalliolta kyllä mahdottomasti puuta irtoa, mutta se on semmoista. On se kuitenkin sitten hyvä käydä läpi ja tästä muutamat haavat nappasin pois. Koivukudu sekahan. Uppo haapa. Joo, kyllä se on nyt äkkiä kamat kasaan ja kotia kohti. En mä tänne. Ja kyllä nyt pidemmät aikaa ihmettelee, että ei muuta kuin hyvää viikonloppua kaikille. Se on moro.